Mutta ihan Riken omasta pyynnöstäni tämmönen Eco-Missiles. Ja tää ei pauku, vaan tää pitää tällaista ääntä. Ah. Se oli hieno finaali. Tiedätkö mistä toi oli? No, Toi kerro. oli ihan rehellisesti perseestä. Oli kyllä niin ala-arvoinen paska, että... No mutta totta. Vanhat muoviset ohjuspatterit. Siis todella Kyllä. huonoa tommosta sutta. Mutta tässä oli vaan se hyvä puoli, että naapurit kun havaitsit on, niin nehän rupeaa nyt kyykyttää Puolet meitä. noista ei lähtenyt vittu mihinkään, ne vaan silleen, vähän niin kuin mun tulee. No niin, moi.